No morjesta, sen on suurleuka täällä ja se on perhana viekö oluttestin aika. Tän näköinen tuote ei ihan, mutta melkein paikallista, no ainakin kymenlaaksolaista. Kotka Steam Reverin Skipper Ginger, eli kipparin inkivääri, oltsikka. Ja inkivääri on mun mielestä ihan jees maku, ei se suurin suosikki, mutta ei huonokaan. Ja tää on tämmönen kipparin inkivääri on vaaleankeltainen inkivääri, jolla on ostettu pirteä raikas pintahiiva ollut. Sopii loistavasti niin kipparin rouvan kuin maajussin janon sammuttamiseen. Parhaimmillaan jääkylmänä, ja tää on aivan jääkylmä. No ei nyt ihan, mutta viisasteinen tällä hetkellä. Ja ainesosat vehnää, kun vettä ohramallasta, vehnämallasta, inkivääri, humalaa ja myöskin sitten tietenkin hiivaa. Täytyy vähän laana. Mulle ihan täysin uusi vierastuttavuus. Alkoholiprosentti semmonen 5,2. Ja ei muuta kuin riipastaa. Tölykki auki. Koska tätä on vähän vaikea juoda suljettuna. No, tää ei tölkistä tuoksu yhtään miltään, mutta sitä varten meillä onkin täällä lasi. Tai ei meillä, vaan mulla, kun ei täällä ole ketään muita tällä hetkellä. Joku tietysti voisi tulla mun kanssa tekee tänne duetto-olut-testi, mutta eipä ole syystä tai toisesta innokkaita ollut näköpiirissä tässä nyt tulemassa tänne. Täällä on aina kiva tulla. Tai tänne on siis kiva tulla, piti sanoa. Tämmönen ihan mukavan kusen värinen oltsikka, mukava valkoinen vaahto päällä. Ja tuoksussa todellakin on löydettävissä inkivääriä oikein roppakaupalla. Alkumaku on hyvin inkiväärinen ja makea, jopa raikas. Jälkimaku alkaa kuivua todella nopeasti kasaa. Ja sieltä tulee perus laagertyylisiä oluenmakuja. Toisaalta aika viehkeästi. Tässä on ehkä kaikista nopein oluen maun vaihdos alku- ja jälkimaun välissä, mitä on koskaan mulla ollut vastassa. Ja se tekee tästä todella mielenkiintoinen. Todella raikas inkiväärin purasu, joka häviää myös aika äkkiä. Ja mukava, raikas, kylmä, pitkä jälkimaku, jossa on kyllä hyvin oluttyyppisiä vivahteita. Vehnä ehkä tekee tähän tämän väri, joka on hieman tämmöinen samea ja vaaleahko. Ja se tekee tähän semmoinen hyvin pehmeän jälkimaun. Alku on todella repäisevän raikas, mutta jälkimaku on pitkä ja pehmeä, jossa on kuitenkin semmoinen hieman humalainen terävyys. Mitäs nyt sanotaan muuta tässä? Humalasta ei ole tarkempaa tietoa. Ei tässä ole sen kummempi. Tää on ihan jees tavaraa. Hetken aikaa tätä naatiskelee. Katsotaan kohta vähän lisää. Nyt kun täällä on pari hympsy otettu ja vähän sikari maistettu, niin tää on hyvä ollut. Ei voi muuta sanoa kuin hattuun nostaa. Tästä ei ehkä kuitenkaan tule ihan se mun suosikki ollut. Tää on todella erilainen tietenkin kuin monet sellaiset, mistä minä erityisesti tykkään, eli Stoutti, Porteri, IPA, Pale Ale. Tämä on hyvin semmoinen helppo, mukava naatiskella, mutta nyt jos lähtisi olut kaupoille, niin kyllä mulle tarttuisi joku aiemmin mainitusta, eikä välttämättä just tämä. Inkivääri on hyvä maku, mutta se jää kaiken kaikkiaan ihan vähän ohkaiseksi. Sanotaan, että pisteet on semmoinen 7,80, että hiton hyvää tavaraa se on kyllä, ei siinä muuta voi. Ja ehkä joskus vielä tämmöisen ostan ja naatiskelen, onhan se sentään kymenlaaksolainen laatutuote. Missähän tämä Kotkan höyrypanimo muuten on? Onko tässä osoitetta tai muuta tietoa? Metsontie 41. No perhana. Sehän on mentävä joskus kylää sinne. Suosittelen kyllä maistamaan, varsinkin jos tykkää inkiväärin aromeista. Jos ei, niin ei varmaan kannata maistaa. Jos tykkää inkivääristä sekä myös vehnäisestä, niin tämä on aika hyvä miksi niitä. Mutta ei, kiitos, että katsoitte, että oluttestivideossa on päättynyt. Moi!